Tänne vielä oli vähän kakkosta. Oli vähän petaa. Täällä on uusi peli, mutta täällä pussi. Mä pidän meillä New Queen Street. Maybe tää toivo löytää työntää, niin... Ja sitten bad. Tämmönen pitää työntää, se oli sininen tuolla. Ja noilla tuolla. Näin. Näin viedään. Robotti menee. Ja tuo vielä, että uusi tyyppi taas on joudun, niin. No niin, pussi. Näin pitää. Nyt ollaan näitä pisteitä saatu. Kuoli. Ne kuoli. Saavutaanko tämä maaliin? Näin mulla ulti valmiina. Team killi. Ja kukaan ei kuollut. Kuoli. Nähän sinne meni. Ai, se popi. Hemmetin popi. Ollaan Japaalissa. Pysäyttäkää robotti. Kuole. Noin, saatiin yksi tapettua. Ai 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 ai. Joo. Mä olen noin lähellä jos maalissa. Outs. Apua, mulla on 50 telkkaa. No vitsin kävät. Joo. Toi voi popi. Perkele. Ja on oikein puolis välissä jo. Tässä on minuutti aikaa. Sinne meni. Joo, tää menee kovaa, otti tää robotti kävelee. Itse. Itse hemmetin mäkrii. Ai tossa pommi. Noin tuot vähän lisää. Itse. Ai. Ne voitettiin ne. Me päästiin kauemmas. 275 kuolemaa. Nice. En saa play the game. 275.
Nice. Hyvin meni. Tää meni hyvin tää peli.